moi! Minä olen Kaisa ja Kontsan kisat on takana ja ajateltiin, että tehdään teille tällaista inside-materiaalia, että katsotaan mitä tästä tulee ja toivottavasti nautitte. Hello everybody, I'm Kaisa and the World Cup week in Kontiolahti is back now and we thought to make some inside material for you. Hope you enjoy. The interview will be in Finnish but I hope that you can still get something out of this. No, nythän olisi MM-kisat tulossa seuraavaksi, että on jo 8 viikkoa 9 maailmankappia takana. Että talvi on mennyt ihan älyttömän nopeasti, kun tuntuu, että ihan just aloitettiin Östersundissa. No, mutta tällainen menee kaikki talvet, että ne on ihan yhdessä huijauksessa ohi. Kun koko ajan on vaan pääasiassa reissussa, että välillä käy kotona pikkasen pyykkiä pesemässä. Mutta kisathan on mennyt ihan mukavasti, että välillä on osunut vähän paremmin ja välillä vähän huonommin, että hiihto on ollut kuitenkin ihan kivaa koko talven. Se riippuu kilpailuihin valmistautuminen aina siitä, että mikä kisa on kyseessä, että onko esimerkiksi viikon ensimmäinen kisa vai viikon viimeinen kisa. Että variaatioita löytyy kyllä ihan laidasta laitaan, mutta sellaiset perusrutiinit, mitä edellisenä päivänä on, niin on tietysti treenipäivällä, jossa käydään ampumassa yleensä mahdollisimman vähän, että joku kohistuksen jälkeen 6-8 sarjaa ja sitten siinä voi olla, se on sellainen tunti, vartti, puolitoista tuntia se edellisen päivän reeni. Ja sitten yleensä siinä reenissä se joko on ihan rauhallista tai sitten siinä on joku sellainen 5-10 minuuttia vähän reippaampi pätkä. Ja illalla on sitten juoksulenkkiä ja hyvää ruokaa, tai siis sitä ruokaa mitä hotelli tarjoaa. Ja sitten hierojalla yleensä yritän selvitä puolessa tunnissa, mutta mä oon aika sellainen tyyppi, että mä oon jatkuvasti jumissa, että siinä menee helposti aina se 3 varttia ja sitten aikaisin nukkumaan ja niin poispäin. Se itse urheilu on varmasti kaikista tärkeintä. Minä tykkään tosi paljon itse treenaamisesta ja yleensä aina tässä vaiheessa kautta on sellainen olo, että vitsi kun jo treenikausi alkaisi. Ja nyt sitten vielä tietysti kun on nainen, niin on sitten vähän tällainen materiaali urheilijakin välillä, että kun näki jo, että minkälaisia kamoja on ensi kesän treeneihin tulossa, niin tuli sellainen olo, että voi vitsi kun olisi kesäelämiä pääsisi treenaamaan, että on makeita trikoita ja paitoja kaapissa oottamassa, että mitä ensi kesän treeneissä sitten pidetään päällä. Mutta siis se, että ampumahiihto on niin haasteellinen laji, että siinä ei varmasti ole koskaan valmis ja aina riittää uusia niin kuin haasteita ja tavoitteita, niin se on siinä se viehätys ja varmasti sitten pitää sen motivaation korkealla niin kuin tosi monta vuotta. No, totta kai on tosi kiva oli viettää niin maailmankappaviikko kotona, että sai oikeasti nukkua omassa sängyssä ja aamulla hakkea karjalaisen postilaatikossa ja syödä aamupalaa sille tosi rennosti, mistä minä tykkään. Ja se, että tutut radat ja tuttu stadion, että totta kai siitä varmasti jotakin etua oli ja nyt kun kisat meni näin hyvin, niin pitää uskotella ainakin itselleen, että siitä oli myös etua, mutta että ei ollut pelkästään sen ansiota se, että toivottavasti on myös ihan hyvässä kunnossa sitten MM:ää ajatellen.
Viime talvi oli niin älyttömän kylmä, että silloin oppi kaiken maailman kikkoja käyttämään, että miten siitä pakkasesta selviytyy. Että monet on kysynyt, että mitä on se teippi, mitä me käytetään naamalla, niin nyt voin kertoa, että se on siis kinesioteippiä, mikä nyt ei ole suoranaisesti tuohon tarkoitukseen tehty, mutta koska se on sellaista kangasteippiä, sitä voi leikata minkä malliseksi vaan ja sitä löytyy kaikissa kivoissa väreissäkin vielä. Niin se on vähän niin kuin toinen iho siinä päällä, joka sitten suojaa tosi hyvin ja en kyllä pystyisi noissa yli 10 asteen pakkasissa viimassa niin oikein enää edes ajattelemaan kilpahiihtoa ilman sitä, että on kuitenkin tullut sitä joskus tehtyä niin paljon, että se iho on jo aika herkkä. Sormet on joskus tänäänkin näin muutamilla urheilijoilla, että oli niinku teipattu ihan nämä kaikki sormet ja mulla oli tuossa pikakisassa teipattu täältä niinku kämmen selkä, että se tuuli ei menisi niin helposti se viima siihen iholle, että se pitäisi sen vähän lämpimämpänä. Ja tietysti rautaosat on tosi kylmiä ja lukko liikkuu vähän huonosti ja sormet on monesti ne, mitkä on jäässä. Ja sit jos ei ole tuntoa liipasimeen, niin on tosi vaikea sanoa sitä, että onko nyt etuveto vedetty pois ja tulee helposti semmoisia nykyjä. Tällä hetkellä on tosi vaikea kuvitella, että olisin joku muu kuin urheilija, koska on sitä nyt ollut jo niin pitkään ja on tietysti tosi mahtavaa, että pystyy tätä tekemään ihan ammatikseen, vaikkei se nyt niin oikealta työltä tunnukaan. Mutta mä luulen, että mä voisin olla jossain hommissa ehkä mediassa tai sitten jossain urheiluseurassa tai jossain sellaisessa, missä saisi olla urheilun kanssa tekemisissä, mutta että se ei olisi ehkä sitten niin sellaista kilpailuihin tähtäävää, että ehkä valmentajana mä en itteeni oikein näe, koska edes oman urani jälkeen, että mulla on ollut niin hyvä coachi tällä hetkellä, että olisi kauheata, kun itse tuntisi olevansa koko ajan huonompi kuin se coachi, joka mulla on ollut, niin sitten tulisi yhtään mitään. No mä luulen, että se suurin paineiden asettaja on kuitenkin minä itse, että varsinkin viime talven jälkeen sitten kun näki, että pystyy niihin huipputuloksiin, niin sitä sitten odottaa itseltään koko ajan, tai ainakin melkein koko ajan niitä samanlaisia tuloksia, mutta sitten taas pitää aina itseäkin muistuttaa siitä lajin arvaamattomuudesta ja että mitään ei oikein pysty ennakoimaan koskaan, että vaikka kaikki tuntuisi menevän tosi hyvin, että pitää vaan olla aika rautainen se keskittyminen ja se on välillä se vaikea juttu ja ehkä ne paineet tulee sitten nimenomaan sitä kautta läpi, että se keskittyminen herpaantuu. Et ehkä se fyysiseen suoritukseen se ei vaikuta sillä tavalla ne paineet, mutta sitten taas ammunnassa ne näkyy sitäkin enemmän. Mä oon saanut fanipostia jo tosi monta vuotta. Ensiksi sitä tuli pelkästään Saksasta, sitten sitä alkoi tulla Venäjältä ja viime talven aikana sitä alkoi tulla myös Suomesta. Että pyydetään nimmareita, nimmarikortteja, mitä sitten lähettelen aina silloin kun satun ennättämään. Kirjoittaa niitä ja postia käymään läpi. Se on ihan hauskaa, että tulee erilaista kaiken maailman pikkulahjusta. Villasukkia ynnä muuta tuli viime talvena jonkun verran postin välityksellä. Ja sitten tietysti kisapaikoilla on aika välillä innokkaitakin faneja lähinnä tuolta itänaapurista tai sitten saksalaisetkin on aika kovia faneja, että välillä tuntuu, että ne tulee niin kuin liiankin iholla ja tulee semmoinen olo, että apua päästäkää minut pois täältä, mutta onhan se ihan hauskaa sinällään, kun ei ota sitä liian vakavasti. Musta on ennen kaikkea tosi mahtavaa niin kuin Suomessa se, että ampumahiihto on tällä hetkellä aika hyvässä nosteessa ja se, että te kaikki katsotte ampumahiihtoa niin paljon ja olette
siinä sillä tavalla niin kuin hengessä mukana. Et mä en oikein tiedä, vaikka mäkin olen itse fanittanut nuorempana eri urheilulajeja ja eri urheilijoita, että onko mä koskaan niin antaumuksena ollut siinä mukana kuin mitä monet teistä, että se tuntuu kyllä aika huikealle. Niin kun. Et ehkä mä sain osan siitä sellaisesta jännityksestä, mitä niin kun varmasti fanit kokee siellä TV:n toisella puolen silloin siinä Schalken kutsukisan viestissä, kun mä jännäsin, että miten Kaarli Juhanille käy, niin silloin tuli sellainen olo itselle, että vitsi, jos kaikista niin kuin TV-äärellä niin kuin tuntuu näin yhtä jännälle kuin mitä musta tuntui silloin kun jännitin, että miten tosiaan meille siinä viestissä käy, niin tuli kyllä sellainen tosi mahtava olo siitä, että toivottavasti niin kuin pysytte mukana niin myötä kuin Vastamäessä. Ja in English, yeah, I'm really happy that I have so many fans also outside of Finland, and I hope that you will stay with me also in all the downhills and also in the uphills and in success and also in those days when it's not going so well. I think that that's the most important thing if you are really fans, that you will not go away to only those ones who are on the top on that day. And I think that especially in Russia and Germany, you know it very well that how is it like to be a true fan. Kiitos. Thank you. Ja. Kummipoika. Taputetaan. Kasperi taput, hyvä. Congratulations. Ja. Haluatko pitää näitä kukkia? Et. Nyt taas taputetaan. Ja. Täällä on hyvä harjoitella. Vielä tulee 2. No niin, nyt taas taputetaan. Ja. Näkyykö äitiä missään? Ei taida näkyä, on niin paljon ihmisiä. Oi. Noustaan ylös. Ja. Varo, että tipu siitä. Elä tunnin reuna. Tuu vähän kauemmas. Siinä on hyvä. Nyt voidaan taputtaa kaikille. Oi. Onko liukasta? Ei meidän pysyä pystyssä. Joo. Nyt voidaan mennä tohon alas. No niin. That was not so good. Ei mennä sinne reunalle. Mä en tiedä, mulla on Kasperi haastattelu. Mä en tiedä missä se on. Okei, tuolla. Joo.